Minä kun en ole mikään partiopoika, niin mä en oikein tiedä, mihin meidän pitää olla valmiita. Ei sunkaan vaan sotaa. Ei, eihän sitä sotaa niin vain mennä. Ja sota on kaukana. Balkanilla saakka. Herra kapteen, se sitä nykyään kovaa kulkemaan salamasottaa, kun on... No mikäs siinä sitten? Täytyy sotia sitten vaan. Kas sojitaan, ja kun kerran ruvetaan, niin silloin mennään niin pitkälle. Palvelus Ylimääräinen kertausharjoituksena liikekannallepano joukossa, niin mä olen saapunut silloin summa. Niitä Mannerheimin on tekemään 10. kuu 1939, kun se alkoi se sota silloin joulukuussa. 6. IR-13, 6. komppania IR-13, toinen pataljon. Siinä on 2., 3. ja 4. pataljona olivat siinä. Silloin kun lähtikin Turustakin, niin, tämän reissun, tämän summaan, niin silloin ja oli suomalaisen naisen Hotsonen, kaikille mitä oli ja Maru, niin voi toi venäläinen, jos se tulisi. Kyllä te perkele niitä satvarton, että ei ne saa niitä niin tule. Ne naisikin kanssa kaikki Hotso jolleen. Ne vaan vetäisi, että tuli vaan noin niitä sinne Turku. Kyllä te niitä satvarton niin kuin saivakin. Summassa, kun me oltiin, niin niitä siellä näin, niin me oltiin niin meidän puolustuslinjalla. Me oltiin juuri tässä me tehtiin Summan kylässä kyllä niin niitä Mannerheimin linjoja koko aikaan, kun me oltiin. Mutta sitten kun se me oltiin silloin Kultakummulla, kun me jouduttiin tänne Summaan, niin sitten ja ottamaan vastaan, kun toiseen viivytystaistelukävevä, ne miksi sieltä rajalta käsin tulivat, niin ne tuli tänne näin, ne kävi viivytystaistelu täältä rajalta, niin tänne näin. Ja me oltiin silloin täällä Kultakummulla, ja siinä oli yksi niin suomalainen upselta, niin se oli Venäjän vakoja kyllä, mutta se puhui suomi. Ja kyseli ja tutkeli kaikkein mitä porukoja on, ja me mentiin ja sanoittiin, että mitä porukka meitä on, että mistä kaikki on, niin sitten niin me ilmoitin kovaa äänissä. Ne on kaikki, kun nämä viivytystaistelun pojat, niin tulikin siihen meidän luokkaan, me mentiin tänne näitä venäläisiä vastaan, Summa. Niin siellä oli kova ääni, se ilmoitti, kun se annoi helvetimaisen tykistökeskityksen sinne Kultakummuun, meidän majoituspaikka. Täällä on tuhottu ja me kärsikellä, täällä me ollaan pojat teitä vastaan, me ei mihinkään tuhottu ollut. Joo, toi on kaikista kamalin paikka tämä
toiko me mentiin tuohon Lähtelohkoon. Siinä sitten meiltä sit paljon miehiä meni. Ei meillä tässä summassa mennyt kuin yksi ainukainen. Se Venäjämies sanoi, että se on tämä perusteellisesti tuhottu se porukka. Me virottajalla täällä kampoja täällä ne olla, nyt ei vastasi. Ei nyt ollut siihen asti, siinä joulukuussa niin yksi meitä, se on joku Laaksonen niminen, niin se yksi meitä meni siinä niin. Ei me muut mennyt siinä summaan siinä lohkolla, kun me oltiin. Mutta kyllä me tuossa kun me siinä oltiin, me oltiin sen verran sanottu, että ei me oltu siinä Jäntpisäiseen tielle, se Summan kylän, että me oltiin hiukan niin täällä oikealla puolella se Summan kylä, niin me oltiin siinä. Se hyvin näki siinä mäki ja venäläistäkin on enemmän sihtasi niitä takamainen kaarma. Siinä kun oltaan siinä Summassa oltiin, kun se yksi upseeri ja yksi sotamies, niin ne saivat ja kun se toinen oli jalkaa saavat maailmassa. Siinä Summan kylässä ennen kuin täällä sitten vasta oikein ne kamalat ja Kärstilässä sitten oli ja kun siinä Jani sitten 7 yhten paikka. Niin. Ei meillä kyllä ollut siinä mennyt erikoisemmin. Yksi on täydennysmies, niin Kärenpojasta se on lampannut läpi. Ne oli semmoisia vanhoja jäjiä ja niitä, siihen tuli niitä täydennystä. Ne oli kohti, ne läksi kohti karkuun. Toinen huusi, että lähti näkee lipeetti, toinen huusi vaan, että lähti ja vajaisi. Venäläinen pääsi niin meidän oikealla sivustalla. Ja en ole yrittänytkään siitä, kun sitä porukkaa, kun mäkin olin. En siitä ole koittanutkaan tullut, kun meni meidän oikealle, se oli täydennysporukka semmoista, ne läksi kohti siellä. Se pääsi vapaasti, ei sillä ollut mitään vastus. Sitten tuli meilläkin, siitä tuli viru äkkinäinen lähtö sitten. Ja mäkin olin siinä, kun mä sit yksin jätettiin, niin mä olin niin pirun likin, että ei siinä ole, että lautakoneet hääräsi ja hakkali siinä niin metäsyrjässä, kun mä olin. On pirullinen paikka. Ei sitä silloin mitään ajatella, että on niin vaan, että ei kituuma jäisi. No, mä jäin siinä toisen tankin alkoi sellainen varajuoksuauto, mikä korpilla, eikä saanut paljon tommonen. Olihan tää pöydä ja mä makkan täällä ja se tankkilinen, taisi kyllä korkeammalle. Se rullato sanoi ja nauravasi siitä tankissa sitten jätkille. Kaikki pisti sitten sinne niin jotain semmoisia ajatteikko mennä ja ajettiin tankkauas. Sitten mentiin ja ammutti sieltä siihen, no se räjähti ja kyllä batteri, tai se sitten läksi. Ja kuinka mä siellä sitten, siellä mun kiväärin on ja leipälaukkun ja kaikki jäivät sinne, kun mä repelin aikaa. Ja pääsin pois, kun ne pirun piukassa ja kokkarit terässä.